Oho. Niin! Niin! Tää on hyvä ampiaatte! Hei, tulkaa pullokahville äkkiä, niin kuin peli loppuu. Hei, Amerikan... peli loppuu, kun tää lämmittely loppuu. American Snipers tulee. American Snipers. AVP Nuus. Mä oon siis meidän pulla. Aaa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 a
pulloa. Märkää pulloa! Tässä keittiötä! Oho, oho, oho! Tuli vähän sotkettua liikaa. Seinillä! No, vautan on seiniä. Ei mä saa seinille, you get! Oot sä muu aseen, ole hyvä. Pippuja. Ei kaikki okei, mitään. Nyt pojat sitten keskitytään ihan kyllä täysillä. Mä heitin pistoli pois, mä sain uuden. Hei! Ai! Hei, mitä ketään? Mitä passa? Hei, superkö pulla, kapulla on pulla. Jumalauta läskit, yrittäkää päästä ovestaan! Paha. Ai ai ai, paska päällä ammuu. Se on mua. Friendly fire, no se ampuu. Ei se ampuu omia, noniin. Mä menen ottaa terassille vähän aurinkoa. Din din din. Onks sulla paskapäitä, noniin. Joku meidän kavereista löysi jonkun ja ampui sen. Jes, noniin me voitetaan tätä keke. Meidät kärritään, koska mulla on niin bronzeja. Hei, tuu nyt poika tänne sisälle! Tämä on mutti. Papa, ei mennä ulos kello ja niin myöhä. Niin myöhä, ei saa mennä enää ulos. Sisälle sieltä! Apua! Eikö mä oon parvekkeella? Eikö tätä lasketa? Papa, sinä tunno! Sinä tulee märkiä! Me voitetaan tavalla, kun me pysytään täällä talossa ja... Supercappi menee vetää ihmistä settiä. Märkää sinikortti. Sinikortti. Mä en ymmärrä, miksi ei vete voi sit vaikka oh my god. Hieno. Sain hyvä pommi mies, totta kai sulla pitää olla pommi. Hei nyt pois mun aluetta. Mä menen tänne asuun, mulla on yksi, mä menen mun yksiöön. No niin, mun ping on 300, tästä ei voi tulla mitään muuta kuin hyvä peli. Tässä on mun sohva. 400 pingi, siis mun netti on tällä hetkellä silleen, et sä mitään pelaa. Älä vitsaile. Tää menee mua viimeiseksi ehtii. Eikä katso vaan. Missä sä oot? Ei sä oot siellä kaapissa, kaappi homo. Täällä on kaikki paperit. Kaikki menee laskut, mitä me ei koskaan maksettu. Mä melkein sainko tapettu. Vai melkein? Tää johtuu siitä, että kukaan meistä ei käy töissä. Älä nyt. ei, nyt tuli pingi, nyt tuli taas pingi iske. Öppäpäp, mä voin liikkua. Kaverit! Mä oon jumissa seinässä! Ai. Ah! Apua! Apua! Mitä tämä on? Hoi! Mä voin liikkua. Mulla siis ei todellakaan taas netti katkenut tai mitään. Ei. Okei, nyt mun pinge 60, niin mä kärrin meidät. Okei, Kaikki ostaa Zeuksen pelkästään. Ei, nyt ei ole vielä siinä pelin vaiheessa. Ei meillä ole niin pro pelaa. Ei ole vielä niin pro. No mä ostin sen jo, mä nyt... Hieno homma. Voi hei, mä oon meidän tiimi paskin. Tässä on Se on 9 HP toi jätkä, mitä sä ammuit. Voi jee! Kun mä ammun omaa, niin mä tein sen pois pelistä. Tuleeko sulla semmonen varoitus? Joo. Voin enää. Vastuu sitä iä. Noniin, ja katsotaanko sä kuolet. Noniin. Report. Mä olin vaan silleen. Mieli, katsokaa, mä saan lentää. Leikkuminati. Illuminati. Give me that gun. Thank you. Illuminati.
mä en kyllä mene täältä, mä menen tänne pullokahvitaloon. Kiitos, tekee muistutti. Mä etin putan siihen pöylään, katsotaan. Okei, tuolla talossa joku. Mä etin putan siihen pöylään. Jumaliste, 13 HP! Okei, mä jään mun taloon, ei muumitaloa. Nyt muumitaloon lukitaan yhdeksi. Muumitkin voivat tehdä poikkeuksia. Hyvä käpymies. Oho, no niin! Settiä! Nice. Mulla on, et sulla ei ole snipe. Mulla on kyllä tää AP7. Mä vaan ammutaan talosta, mä en tee mitään muuta. Noni, sä oot vittu acein tää meidän kakkamies. Hän me kössii se vaikka väkisi. Lukikaa tää muumitalo jumalauti. Miten opettele käyttää hausin lukkoja nää muumit? Tää ootte joku... Mäkin voin käydä siellä kössimään sinne arvoja sinne myymässä jossain sinisessä pörssissä. Sininen pörssi. Se on siniset pörssi. Mä menen kyllä tänne katsoa, jos se tulee meidän pullakahvitalosta yllättää meidät pian. No niin, tule. Meijähän taloon ei muuten paskaperseet mee! Kato nyt. Ryöväri persereikä mennä meidän taloon. Mä sain. Mä sain Leonardon. Da Vinci. Niin. Eihän täällä meidän talon lähistöllä ole ketään muuta paskaperistä. Missä se niin menee? Tossa oli meidän oma. Sitten yhtäkkiä niin. Siis häh? Se oli meidän oma yhtäkkiä, niin mä vaan kuolin sitten. Siinä oli toi. Okei, okay, no niin mä vedän settiin kattomaan sitä pois. Pista pingiin. Settiää. Mä vedän niin settiä nyt. Kuolet kummiskin. Niin kuolenkin. Okei, mitäs me tehdään sitä? Okei, kato. Jotsi tekasen taate. No niin, okei. Okei, se on 16 sekkaa paineita. Asunukka siihen! Se oli lähellä. Täyskaato. En mä tiedä, missä se oli. Täyskaato, no niin. Sää ja sun täyskaatos. Mä suki. Täyskaadot housuissa sulla. Nyt ihan kuolle, mutta... Ai että, nyt lakaa. Tonsa flagi, mä näin jonkun paskahousua kautta, apua kaverit, mulla lakaa ja mua jahtaa joku hoppa. Apua kaverit, mansutattiin tolla sella. Ja mulla, tää ruutukin niinku lakaa silleen tonsa flagi piki. Apua, mä oon vähän niinku jumissa, tulla on joku paskapääkärä, tää mua sniperoida. Onks se talous? Se krasa CS. What? Kulva, toi yrittää sniperoida. Ei mulla toki lagaa! Sinne meni. Hei, se on yks meidän kolmoses nyt settiä. Come on, nyt! Ei. No. Ei. No se tois kun jees ihan huvikseen. Jätkö laittaa jees vai no? Oho, Häh? Jaha. Ei muuta sen riski. Ei mitään. Kelta menee eikö läpi? Kappi laita jees. Mä en voi ostaa mitään. Kaverit! Lakaatko vieläkin? Kaverit, kuuletteko te? Tuskista! Kaverit! Kaverit, ei ne kuule! Tuskistaan! Ne ei kuule mua! Näkyy kun kissankin tuolla lakiisesti maassa. Ai, sä oot julma tyyppi, sä oot kissankin lakia yhtyksen maassa. Voi Jeesus, tää on ihan hirveä. Tää on multa jo liikaa. Oho, mä haluan näkyä jostain toi. Okei, ehkä mä kumminkin kiskon ehkä resettaa mun netin. Häh? A few moments later. Mä menen 1v5 ilman armoreita. 1v5, aha. Ei mua tiimi. Mitäs nyt on jotain lagaa näin? Armoreita. Tää on perseestä. Se on massa lagi. Mietä onko 5-2? Ei, no pff. Yks oli kerran joku 12 varmaan 4 miljoonaa. Ja... Mitä mä selitän? 12 jotain 3 ja me voitettiin. Pudotin pommin. Ei, tuo afkeri on meillä, silloin oli pommi. Okei, mäkään hakee pullat. Pistää pullat uunin, pojat. Mä ehkä afkin tänne.
Mä hain pommin, don't worry guys. Mut niinku... Me viisa ei tehdä ikinä. No tyyppi ampuu sitä ikkunasta. Mä väsi sormilla patterin rikki. Nyt irtos sitä töissä, mikä pitää tehdä logisesti. Mulla on 4,5 pingi, 1v3 ets. Niin ets. Mulla on kulla. Olisit tyynyt pizzas, kun sitä tarjottiin. Joo, olis pitänyt. No niin, mä ostan AVP:n lähinnä täällä 200 pingillä. Ei, mä en joku pistooli menee. No niin, tästä tulee easy peli. Siis miten mulla voi lakaa niinku näin syövästi? Kerää pistoolis maasta! No siinä meni pikkus aikaa. Lopetatko lakisesti liikkuminen häkki? Lakisesti mitä mä tälle voin? Noniin, läski menee ovesta sisään nyt. Jokso. Voi vitu, kun siivuumi. Voitteko te kantaa mut? Mä voin ampua teistä molemmista AV... Sä hykkä... Ei vittu. Kaikki vastustajat, mitä sillä tapaa? Ilmi Anna! Kaikki mahdollinen! Okei, okay, mitäs mä nyt teen tällä AVP:llä mun 400 pingi? Tää alkaa etspeli! Mä ammuin, mut se ei ampunu! Suu kiinni, niin mä tuun sukkaan tänne. Nyt meitä ei voi... I planting the boom. Ei, nyt mä otin sen! Hyi! Hei, te ootte tässä kakosessa. Ei! Tseki! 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 Settiä! Lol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 
Mä kärrän meidät. Teitä pommi, onko ne 15, se etsi sen mäkiin. Sitten mä... Niin, mä ajattelin heittää pommin taas jokin pistoon. Amerika! Mä ammutaan varmaan takaa, mä ammutaan kaikista suunnista. Mä oon sairaan nopee, kattokaa. Sairaan nopee lakimies. Ui. Ette saa mua kiinni. Sairaan nopee! No niin, sormet siihen pläntis... No niin, joho, settiä! Tätä mä ois tarkoita, jos niinkö... Niinkö... Hän voi ostaa mitään. Joo, on kyllä. Todella hieno tämä maisema täällä. Tykkään tosta. Kukista tossa ja... Skypeekin lakkas nyt toimimasta ja... On tuo sähkölinja vaan kyllä tosi hieno ja... Niin. Niin on.